niin moi. Se oli joka pelailee täällä moi. Ja tosiaan, niin kuin videon nime näittekin, niin todellakin tätä päivää olen odottanut. Eli tänään meikäläinen täyttää 18 vuotta. Eli meikäläinen on nyt sitten täysikäinen ja tuolla ylhäällä näettekin meikäläisen juomat. Joo, tuolla vähän ylempänä. Tuolla löytyy kaikkia Jackan Morgan, Jack Danielsia ja kahvi Rykouria. Ja hirvi limuakin löytyy tuolla. Joo, ja tosiaan, eli meikäläinen on 18 vuotta. Ja tätä päivää meikäläinen on oottanut, kun kuuta nousevaa. Joo, en taida, niin. Mutta tosiaan, ei kai. Hyvä olla 18 ja joo, tosiaan meikäläinen on tänään käynyt baarissa tuossa yöllä, tuli käytyä baarissa tuolla Haukiputaan paikallisessa tuolla Vintissä, sillä tuli käytyä ja sitten tota vieraita on ollut ja joo, eikä mä oikein sen kummempaa. Että joo, tätä kai tehdään aikuistuminen. Tosiaan meikäläinen on nyt sitten aikuinen ja joo. Mitä mä aion tänään tehdä, niin vielä niin varmaan sitä pitääkö kaupasta ostaa vähän alkoholia ja sen semmoista. Joo. Ja joo. Kertokaa tosiaan alas teidän onnittelu tai mitä ikinä keksikään sinä ala mun hyviä ehdotuksia tulevaisuutta varten. Ja joo, tosiaan meikäläinen tulee ehkä tekemään jotain vähän K18 videoita vielä, koska ne on parhaita. Teidänkö jään tykkää niistä, joten mä tuun niitä ehkä tekemään lisää ja joo. Joo, ja tosiaan meikäläinen tulee myös tosiaan tekemään energiajuomatestauksia ja joo. Tosiaan heittäkää alas, haluatteko tämmöisen paijan. Mulla onkin tässä tämmönen Olavi Vloga pelaajan paita. Niin, haluaisitteko että tekisin joskus tämmöisen kiasfein. Laittakaa sekin tulee alas. Joo. Enpä mulla oikein tässä muuta offillaan sanottavaa. Kun että sitä on vain 18 vuotta, niin sitä on. Joo, joo. Joo, tosta kai tulee maistaa tuo kaikkia erilaisia alkoholijuomia. Ja tulee etin perjantaina mulla on oikein uomajan keikka tuolla Väinöpubissa. Sinnekin mä oon menossa perjantaina. Ja sitten joo. Kai sitä sitten tulee käytyä kaiken maailman baareissa ja sen sellaista. Mutta eikö mä oikein sen kummempaa. Tykkää ihmeestä videosta ja hei, kommentoikaa meikäläisen uutta hiustyyliä. Mä tosiaan kävin leikkauttaa hiukset tuossa viime viikon torstaina. Niin kertokaa mitä niitä ootti tästä. Mä leikkasin aika lyhyeksi sivut ja joo. Mun mielestä on ihan hienoa, kun vähän laittaa geeliä ja sellaista. Mutta joo. Eikä mulla oikein muuta. Tosiaan heittikää niitä tulevaisuuden ehdotuksia. Ja sen semmoista. Tykkää videosta ja tilaa kanava. Se on ensi kertaa. Moi moi. Ai niin, melkein unohdin. Kiitos. Joo. Eli meikäläinen on nyt 18 vuotta. Ja tosiaan vielä tähän loppuun, heittäkää vielä alas teidän kokemuksia, että olette 18 vielä
ja minulla on täytä, että olisi ihan mukava tietää, että minkä ikäistä porukkaa siellä alhaalla siellä niinku kommenteissa on tai katsojia. Joo, eikö mulla oikein muuta, nyt se on ensi kerta. Sekä tosiaan ootan mä innolla lahjojakin, mitä tulen saamaan. Joo, mutta nyt se on ensi kerta. Moi moi.